Jos. Niin käytetään sitä 36 milliä lukuna, koska se on tuon paksuus kuitenkin käytännössä. Ja toi on nyt 488 toi tää mitta tossa. Sitten kun ottaa 36 pois, niin se on 452. Se 195 siellä takaseinästä. Se on 245, sit kun ottaa 36 pois, niin se on 209. Niin siis kaiken järjen mukaan tässä ei pitäisi siltikään olla Juuri näin. mitään. Juuri näin. Tää ei niin kuin sillä tavalla muuta mitään. Jaa. Pitäisi olla ihan turvallinen. Joo. Mutta takatassua ei voi kiinnittää. Niin kuin tämän sisäpuolen takatassua ei voi laittaa. Se on ihan selvä. Se menee, jos otat siitä 18,5 senttiä sinne takaseinään päin, niin nyt mennään niin kuin liian lähelle. Jaa. Toi jää kiinnittämättä. Niin, yksi millä tietysti saa selville on se, että pistää lattialämmöt täysille. Mä mietin Nyt sitä. jos olla lämpökamera. Niin. Sitten taas tietää tasan tarkkaan missä se on. Joo. Nostetaanko pönttöpaikoilleen? Nostaa vaan. Niin mä pääsen vähän tekemään ennaltaehkäisevää työtä. Eli mittailemaan. Tässä ei taida nyt olla hirveästi sellaisia juttuja, mitä mä voin tehdä. Ei. Joo. Eikö se pitäisi olla aika turvallinen, jos sitten tekee ton 75? Mm-hmm. Mitäkäs me nyt toteutetaan se? Tuoppa se pakoputki tänne. Joo. Se niin lähtisi suunnilleen tolleen. Joo. Joo. Sehän kulkee tuossa kohtaa vaakasuunnassa, mutta nyt se sitten... Se oli yli 60 senttisiä pätkiä saanut on. kulkea. Joo, näin on. Tässä on just se, että mikä se korkomaailma tulee olemaan. Joo. Tähän ei tarvitse tehdä mitään tällaista kotoa. Joo. Vaan tähän riittää, kun tässä on tasainen pinta. Joo. Tämän takaseinän tämä osa tulee olemaan se mielenkiintoisin. Mutta joo, tehdään tähän se takalevy. No niin. Kerro vaan. Joo. Pöntön kaulus. Tuossa takaisin leikkauskaavio. Ja tää on nyt se. Toi on savupiipu. Joo. Läpivienti ja yläkautta kiinnittää sitten se putki, siihen tulee kansi. Joo. Keksitään nyt vielä miten se kansi toteutetaan. Tässä on lähtö. No niin. Hyvä.
Onko se vessan siirto? Se olisi pöntö, asennus, työntö, sovitus, osa 1/7. 1/7. Osa 1 monta. Ja tää pitäisi asentaa kehyksen kanssa, että kehys mahtuu tonne väliin. Joo. Tää suoraan. Otappa siitä yläreunasta kiinni ja työnnä vähän tonne sutkuun päin. Siis kaapin yläreunasta. Sitten sieltä noin. Joo. Huomasin vain eilen, kun irrotin sen, että sehän liikkuu ihan hulluna. Joo. Miltä se näyttää sun silmään? Haluatko sä tän? Yes, box. Siellä on vähän juttuja. Niin Ota toi yksi puutusta välistä. Jumalauta, se näyttää täydelliseltä. Mut joo. No näyttää se aika kohilleen. Hyvä. Noin. Joo. Ainakin tää ylempi. Eikä se alempikin osunut. Noniin. Eli käytännössähän tämä tarkoittaa sitä, että meillä ei ole mitään estettä sille, että tätä sivuseinää laitettaisiin paikalleen. Niin kuin, et siis, mä en tarkoita sitä, että se laitetaan nyt, mutta siis sivuseinän voi asentaa paikalleen. Periaatteessa joo. Joo. Itse asiassa täältä pitää ottaa vielä pala pois. Mitä sä meinaat? Kerro. Tämä kulma pois täältä. Aivan se, joo, se blokkaa ton. Joo, kyllä. Eli tosta noin ja toi pois. Tehdään se vaikka huomenna. Joo.